No niin, morjesta vaan. Joo. No niin kuin näette, Lada on nosturilta vaihtanut maisemaa ja toinen auto on tässä nyt tilalla. Ja tosiaan Lada on nyt valmis. Pikkusen jää vähin nämä viimeiset kuvailut siinä, että pyörän kulmien säädöt ja sun muut jää nyt kuvaamatta, kun pikkusen oli olevinaan semmonen, en mä sano, että kiire, mutta halusin vaan saada sellainen nopeasti valmiiksi sen, että jos tulee jotain ongelmia sitten, niin sit keritään vielä hyvin reagoimaan ja sitten muutenkin, että mä sain tämän nosturin tästä nopeasti tyhjäksi, että pääsen näitä omia autoja välillä huoltaan ja semmoista. Mut tosiaan kävin säätää Ladan pyöräkulmat siitä ja täytyy sanoa, että ne olikin kyllä tosi lähellä kohdallaan. Ei siinä kyllä hirveästi videoaihetta edes ollutkaan, kun pikkusen taka-akselista säädin sitä tankoja, että sain sen taka-akseli suoraan. Ei se hirveästi ollut ihan siis varmaan, ootan nyt, kun mä muistelen, se oli varmaan alle millin verran pinossa. Käänsin sen suoraan siitä ja etuakselissa kai ei tarvinnut mitään muuta kuin auraus säätää. Kaikki muut kamperit, kasterit, kaikki oli kohdallaan. Se sattui aika hyvin, että mulla ei siinä hirveä kauan edes mennytkään, kun mä tempasin ne auraukset kohilleen, niin se oli siinä jo. Mut tosiaan auto on nyt tuolla Matin hoidossa ja mä sanoin Matille, että tekee vielä mutterit checkin siihen, että meikäläisen jäljiltä käy kaikki pultit ja mutterit läpitte vielä, mitä siinä on ollut, että jos ettei pääse käymään sellainen, että jotain unohtuu löysälle, tai jos pääsee sellainen käymään, niin sitten toinen huomaa sen. Niin se on aina hyvä, kun tulee semmoinen tupla tsekkaus siihen sitten, että ensin toinen tekee ja sitten toinen tarkastaa, niin näinhän sitten tulee hyvä. Joo, se on kuulkaa tosiaan ensi viikolla jo vetomiehet ja lähtönumerokin meillä on tiedossa, 220 taitaa olla meidän lähtönumero. Ja onkohan se niin, että vetomiehet alkaa 200, vai onko 201 sitten ensimmäinen, en ole nyt ihan varma. Mutta siitä taitaa alkaa, niin ollaan hyvin siinä melkein kärkijoukossa liikenteessä. Ja se on oikein mukava juttu, mukava tilanne, että päästään siinä alkupään joukossa kulkemaan ajamaan, niin se on kyllä mukavaa. Ja en tiedä, itsellä on nyt jäänyt valmistautuminen tosi vähin. En oo edes nuottivihkoja vielä kerinyt kaivaa esille tän nuottipenaalia, missä on kynät ja muut, että tässä on kaikenlaista hässäkkää nyt ollut pitki kesää ja kaikkea muutakin tekemistä kuin autoja ja yhden kattoremontin tein tuohon talolle ja kaikkea sellaista pikkurojektia, niin kuin tiedätte. Ja mutta ei se mitään. Tässä kesällä on hyvä niitä tehdä. Ja nyt on sitten tosiaan niin semmonen juttu, että minä menin vaihtaa Volvon S60 sen neliveto turbonelikon menin vaihtaa niin tämmöiseen Volkswageniin. Semmonen reilu 10 vuotta nuorempi, tuoreempi ja aika paljon isompi. Volvo oli semmonen, että siihen ei koirat mahtunut ja koko perhe, niin ei ollut mitään mahdollisuutta saada kaikkia mukaan. Mutta tää on nyt tää passatti, niin koirat mahtuu takapoksiin molemmat ja sit mahtuu vielä koko perhekin mukaan, niin. Tää on ehkä meikäläisen käyttöön nyt sopivampi sitten. Mutta niin kuin varmaan arvaatte totta kai, niin pientä huoltoa täytyy tehdä aina kun uuden auton hommaa. Niin. Mulla on tässä itse asiassa menossa jakolaatikon öljynvaihto. Jos olisi Volvo kyseessä, niin puhuttaisiin kulmanvaihteesta. Mutta kun on Volkari kyseessä, niin puhutaan jakolaatikosta. Ihan sama osa niin sanotusti, tai samaa työtä tekee, ei sama osa, mutta samaa työtä tekee.
kummassakin autossa, mutta eri nimellä. Niin. Jakolaatikon öljynvaihto. Mä jo tuossa vähän aiemmin tutkaili, katteli kaikki öljyt läpi alustasta ja muuta. Niin. Siinä oli pikkusen tummaa öljyä, niin mä vaihan uudet öljyt siihen ja tietenkin RVS tulee nyt sitten laitettua sinne. Ja niin kuin asiaa kuuluu, niin täällähän on työjohtajakin paikalla. Seppo tuli näköjään pallosuussa. Ei se halunnutkaan tulla näköjään, se kävi vaan tuomassa pallon. No joo. Mut tosiaan, sieltä tippoja tulee tuolta noin kulmavaihteesta, ei kun jakolaatikosta. Jakolaatikosta laskin öljyt pois ja sit mulla on täällä täällä on uudet öljyt. Kumpis näistä nyt on? Tossa on Haldexi öljy, eli tää on neliveto tää Volkkarikin, niin. Vaihdetaan tuo Haldexi öljykin tänne. No nyt se tuli näköjään vahtimaan tänne tekemisiin. Aina käy vähän kattoo, että mitä kuuluu. Mut vaihdetaan nämä Haldexi öljytkin tänne ja tässä hommassa minua kiinnostaa semmonen juttu, että tätä on aika säännöllisesti huollettu huoltovihkon mukaan ja se on samassa tuommoisessa korjaamossa huollettu aina ja huoltovihkosta katteli. Ja sitten minä soitin sinne korjaamoon, huoltamoon, mikä se nyt on sitten. Ja kysyin sitten, että kun ne vaihtaa tämmöiseen nelivetovolkkariin öljyjä, niin tekeekö ne semmoisen tempun siinä Haldexin öljyn vaihossa, että ne käyttää ton hydraulipumpun irti ja putsaa sen siivilän siitä. Niin. Sieltä työjohtaja sanoo, että ei ne sitä normaalisti, jos on vaan öljyn vaihto, niin silloin ne vaan vaihtaa sen öljyt ja pumppua ei käytetä irti. Mutta asiakas jos tietysti pyytää, niin sitten käyttävät sen pumpu irti ja putsaa siihen. Niin tässäkin Volkkarissa on nyt sen verran jo kilometrejä takana, että minä ajattelin, että minä käytän ton pumpu irti ja katon ja voitaisiin oikeastaan katsoa yhdessä, minkä näköinen sihti se on sitten, että onko se turha homma vai oliko se aiheellinen homma sitten, että varmaan se on semmoinen ihan mielenkiintoinen homma ja tässä on vielä tämä pumppukin on ihan hyvällä hollilla. Ainut vaan, että minua vähän jänskättää, että miten kovaa se on hapettunut tuohon kiinni tuohon noin, onko siinä hapettumat välissä, että lähteekö se siitä irti sellainen niin kuin rikkomatta. Väkisin en rupea sitä survomaan irti siitä, mutta jos se lähtee siitä irti kätevästi, niin sitten päästään katsomaan se. Perässä oli todella siistit öljyt, sinne en edes viitti vaihtaa, RVS:t heitin perää sisään ja tonne laitetaan Haldexi öljy tonne ja kulmavaihteeseen laitetaan, no tosta nyt ei oikein varmaan näe, mutta semmoista, ei mitään metallia eikä mitään sellaista, mutta tummaksi oli vähän mennyt, niin vaihdetaan siihen sitten uusi öljy. Se on varmaan aika paljon kuumemmassa paikkaa tuossa moottorikupeessa toi jakolaatikko, niin se varmaan vanhenee niin sanotusti tuo öljy aika paljon nopeammin kuin tuolla takana. Nämä oli kaikki on huoltovihkon mukaan kyllä hyvin huolettu, vaihdettu näitä jakolaatikon öljyjä ja peräöljyjä ja Haldexin öljyjä. Kaikkia on vaihdettu, niin ehkä about 60 000 välein taisi olla suurin piirtein siinä huoltovihkossa niitä laiteltu. Mut semmonen homma, mä hoija tän nyt loppuun, tässä ei ole mitään ihmeellistä, mä laitan tän öljyn sisään sinne RVS sisään, niin se on sillä valmis. Katsotaan vaikka yhdessä sitten Haldexin hommaa tuolta, niin palataan, kun minä pääsen sinne asti. No niin, minä sain ton kulmavaihteen. Ei kun jakolaatikko. Aina puhuu mitä sattuu. Jakolaatikon öljyt vaihdettua. Niin. Katsotaan, saanko minä ton pumpun tosta lähtemään pois. Mites tässä muuten tää sähköjohto? Sähköjohto muuten menee. Mitäs minä ylettäisin sen?
Au! Näin pääni. Tuossa on muuten sen näköinen tuo sähköjohto, että... Onkohan taas toiminut tää pumppu, kun... Se on aivan vihreä tosta yhdestä kohtaa. Näköhän tässä on semmonen juttu, että se ei se oo toiminut koko... Saanko me näytettyä teille? Tossa missä toi mutka tossa, no ihan vihreä tosta kohdalta toi sähköjohto jo heti päälle päin. Aika erikoinen. Onkohan tässä oikeesti semmonen juttu, että tää ei oo edes toiminut tää neliveto. Tää me on varmaan koskaan sitä tässä, no enkä ookaan nyt kun mulla on tää auto ollut, niin eihän semmoista paikkaa edes ollutkaan, että ois tarvinnut edes sellaista. Mutta tota... Me pitäis saada toi sähköjohto nyt ensin tuolta, mutta irti tuolta. Voi vitsi. Nyt en mä en ottanut ollenkaan tätä asiaa huomioon, kun me pitäis saada se tuolta irti. Tuolta ensin irti. No nyt jos mä saan sen irti, ja tuota, saan ton pumpunkin vielä irti, niin tässähän se tulee sit samalla korjattua se sähköjohtokin. Vähän hankalas paikkaa tuo sähköpiste. Jääpä laita paussi päälle hetkeksi. Mä käyn hakemaan vähän työkaluja tuohon valmiiksi, millä mä saan noita irti. Palataan kohta. No niin. Ja saa sen sähköpistokkeen irti tuolta lopulta. Se oli aika tiukassa. Me ei voi vähän nujuamaan hiekkaa ja kaikkea mössöä välissä. Mutta tota... Nyt se irtos tuosta ja tuo sähköjohto tuolta pumpulta irti. Niin katsotaan saaks tää ite pumppu tästä. Lähteeks tää? Tää irti tästä vai eikä? Pultit. Ainakin toinen lähti. Noin, pultit lähti. Nyt otetaan tuohon tota astia alle, jossa sattuu vaikka hirveellä turla siitä jotenkin lähtemään irti, että jos nuo öljyt menis jotenkin tota... Hei, ainakin se heiluu siinä kyllä. Johto puree vielä johonkin kiinni. Mikä se tarttukin? Mihin se tarttukin? Noin. Joo. Pumppu tuli pois. Joo. Onpa aika hyvän näköinen tuo pumppusihti. Ja näytän teille ihan kohta, kun minä saatais pyörittyä nyt. Nyt täytyy jo heti sanoa, että ei ainakaan ole turha homma. Turha homma tuo pumpun irrotus. Katsotaas, kun minä saan kameran tähän jollain lailla hollille ja
No niin, nyt näkyy. Tuossa tuo pumpusihti. Sihti, niin tota... Nyt se näkyy hyvin. Tuommoista mustaa... Mustaa möhnää. Ihan tällaista... Tää on aivan tukkeessa tää. Kato, ihan tällaista mämmiä. Niin tota, tässä on nyt tää sihti sit, mikä putsataan ja laitetaan uudet öljyt ja nyt kun katsotaan tänne pumpun reikään, niin kattokaa minkälaista mämmiä siellä on, kun sitä ei ikinä irrotettu. Tässä on nyt semmonen juttu, että me varmaan saatan olla, että me joku vaihtaa tähän öljyjä vähän tiheemmin ja putsailee tätä sihtiä ennen kuin tää on tota kaikki tuo mämmi saatu tuolta ulos tuota. Mutta tää on ihan kauttaaltaan, tää on joka puolelta tää sihti. Ihan saman näköinen. Tuollakin ihan oikein kasaa tota mämmiä. Tämmönen kannattaa nelivetomiesten pistää korva taakse, että kun vie huoltoon, niin tuota kannattaa sieltä huoltoneuvojalta taikka työjohtajalta, kuka sinä nyt tiskillä ikinä onkaan, niin pyytää, että tota, käytetään toi pumppu irti ja putsotaan sihti. Se pelkkä tuo öljynvaihto ei ihan hirveästi tässä tota, tässä pelasta. Tässä on nyt tää sähköjohto. Tässä on tämmönen kuparisukka päällä. Tää on mahdotettu tää kuparisukka. Itse sähköjohot on ihan ok, mutta tuo kuparisukka on ruvennut tota häviämään tosta. Se on melkein poikki tosta. Aika jännä. No, ei mitään, minun pitää vähän tota fiksata tota. Tuolla itse nuo sähköjohot, mitkä tuolla sisällä, ne näyttäisi ihan ehjältä, mutta se oli toi kuparisukka tosta ruvennut häviämään. Mutta eipä siinä mitään. Power Brake Cleaneri hoitaa. Mä teen tän homma sillä, että mä ruuvaan, tossa on kaksi ruuvia, mä ruuvaan ton koko sihdin irti ja sitten tolla... No, miepäs käy hakemassa työkaluja, niin palataan kohta. No niin, mä kävin tämmösen pienen torksimeissä, eli T10 torksi. Torksi, niin tota... Onks tää muuten T10 vai T15? Pikkusen väliä on niinku T10. Pienellä torksimeissillä niin otetaan tota ruuvit tosta pois, niin me saadaan tää sihti. Sihti pois ja präkkiksellä. Ja sit mä teen semmosen jutun, että tuolla puhdistuspreillä, niin mä tosta ton pumpun pesästä lasken kanssa, niin tota kaiken mikä irtoo, niin noin, tälleen. Nyt meillä on tää sihti tässä, päästä putsaille kivasti se puhtaaksi ja tota saadaan niin todennäköisesti aika paljon paremmin toimiva neliveto kuin aiemmin. Noin. Tällainen. Näin nopea homma on tää sihiputsaus sitten, kun tuota... Semmosen vaan pyytää korjaamolla tekemään. Nyt putsataan loput tuo pesää tuolta. Mä lasken sinne ihan kylmän viileästi tuolla puhdistuspreillä ja sitten vielä tästä itse pumpusta putsaillaan nuo kaikki puhtaaksi ja kasataan ja ei muuta kuin taas kovaa ajoa. Öljyt sisään ja kovaa ajoa. Ei mitään, miepäs tota rupee putsailemaan, niin palataan vielä. No niin. Nyt mä vähän putsasin tuota
pesää tuolta, laski enimmät pois sieltä ja sitten minä avasin ton tyhjennysropuun, se on tuossa noin, niin tota, sieltä tuli kans ihan semmosia mustia kökkäreitä ja sitten mulla oli tarkoitus tehdä sellainen, että mä vähän tuolla ruiskulla tosta, niin painan tota öljyä tuolta täyttöreijästä ja huuhtelen sellainen, että sitä tulee tuosta tyhjennysropusta sitten ulos niitä kökkäreitä mahdollisimman paljon. Ja semmonen oli suunnitelma, mutta siinä kävi sellainen, että mä tönäsin ton mun purkin tota nuri. Ja se, nyt mä epäilen, että mulla ei ole tarpeeksi sitä öljyä, onko enää täyttää tota, ja saatikka sitten, että onko mulla siihen huuhteluun yhtään sen kummemmin öljyä, niin mä en nyt pääse sitä huuhtelemaan, kun ei mulla ole enempää tota, mutta tota, ei se mitään, mä voin tässä tehdä semmoisen tempun, että mä laitan öljyt sinne nyt sisään ja mä ostan uuden purkin tota, vielä tota, halteksi öljyä ja mä voin vaikka tyhjentää sen tosta ropusta kokonaan ja heittää vielä kerran uudet öljyt sinne. Että mä saisin niitä mustia hyytelöpalleroita sieltä mahdollisimman paljon ulos, että ne ei ole siellä sitten haittaamassa toimintaa, niin tota semmonen juttu. Mutta ei mitään, mä rupean nyt kasaamaan, että nythän tässä ei enää ole mitään ihmeellistä, mä heitä pumppu tuohon ja sähköpistoke kiinni ja öljyt sisään ja tässä olisi varmaan semmoinen juttu, että jollain testerillä pääsisi ajamaan tota pumppua, että se ilmaisi ton järjestelmä. Että sieltä saisi sen oikein öljymäärän, mutta tässä on nyt semmoinen juttu, kun mulla ei ole semmoista testeriä, millä pääsisi ohjaamaan sitä, niin mulla oli semmoinen suunnitelma, että mä laitan vähän reilusti sinne sitä öljyä ja pari päivää päästä lasken ylimääräiset tosta täyttöropusta vaan pois, että se on siinä täyttöropu tasalla. Mutta todennäköisesti tässä kävi nyt sellainen, että mä en saa edes tarpeeksi sinne sitä öljyä laitettua, että mä pääsisin sitä sitten laskemaan poiskin sieltä, niin se nyt ei onnistu. Mutta ei se mitään. On mulla tuossa öljyä, no 7 desiä öljyä, että mä en ole ihan varma paljon tuossa tilavuus, että saattaa jopa just riittää, että mä saan sen täyteen, niin. Tai voi olla, että se jää vähän vajaaksi, mutta ei se mitään. Mä ostan uuden purkin tota ja vaihan vielä sen. Sieltä tuli nimittäin tosi paljon semmosia mustia hyytelöpalleroita vielä tuolta tyhjennysropustakin, että täytyy se vielä huuhella ainakin kertaalle, että ei olisi heti tuolla sihdissä sitten ne kaikki hyytelöpallerot. Mut joo, semmonen projektio tämä. Ei mitään, miepäs laittele kasaa päätän ja tää video on tällä selvä. Tässä ei ole ihmeellistä enää mitään muuta kuin puppu paikalleen ja kasaa ja öljyt sisään ja kovaa ajoa. Ei mitään, kiitoksia tästä videon seuraamisesta ja palataanhan seuraavilla videolla ja katsotaan mitä sitten touhutaan ja puhastellaan. Onko se vetomiesrallia vai jotain volkkarihommia? En tiedä. Katsotaan. Morjes!